Michon, ok, t'entends. Je t'entends. Oui, oui, oui. Vaseri, pitkä. Jatkuu varovaseen takaa. Oikea eri miinus. Nyppy täys. Hyppää sidon vähän. Sata. Hae. Oikea eri. Pitkä, pitkä, pitkä. Kapenee keskellä ja virraa. 160. Vähän oikee, jatkuu varo oikee, hidas hevosen kenkä. Vasen eri. 140. Vaseri miinus, pitkän pitkä pitkä. Kuus. Koppi kuus, vaseen K. Jatkuu. Vähän oikee, vaseen nopee. Kaks. Oikee takaa, älä. Vasen taka. Oikee hidas, neljä. Vasen nopee, hevosen kenkä. Varo liukas, kirraa lopussa. Vasen nopee, oikee hidas. 130. Vähän oikee kolme, vaseeri, miinus, vähän sukkuu. 8. Vasen kuu, pitkä sisältä. 100. Huomio oikee, hidas, sisältä. 2. Vasen tosi hidas. 3. Vasen hidas, pitkä, pitkä. 4. Oikein hidas, kapee, vasen hidas. 8. Ja maali. Tasan 3. Elikkä varmaan 2.59, kun mulla on tuo kello sekunnin jäljessä. Ihan hyvä aika, te nyt varmaan tosi vaikea ajattua. Kyllä, kyllä. Puistelin saatana siinä heti jo lähössä, niin